Täällä taas pitkästä aikaa. En oo YouTubeen tehnyt mitään materiaalia pitkään aikaa, mutta nyt ajattelin oikein repästä ja tehdä. Mä teen tässä kunnon satsin ruokaa, koska meillä on tulossa suhteellisen kiireellinen viikko. Meillä on siis tämän jouluajan se savuaromisauna ja sitten avanto käytössä. Ihan siis niin kuin muillekin kuin vaan näille majoittujille. Niin tuota hommaa saa nyt sitten vähän tehdäkin. Eli saunan lämmittämistä. Ja sitten meillä on myöskin kahvila auki. Ja se aukeaa huomenna. Niin mun täytyisi tänään käydä siellä vähän valmistelemassa. Se oli taas vain juurissa se pottiin siellä. Joo. Me tilattiin tällainen kyltti. Tää on vähän, ei oo ihan tämän mallista ennen kokeiltu. Tää vaikuttaa ainakin hyvältä, mutta saa nähdä miten se käytännössä toimii tuolla tien varrella. Ja mä laitan näitä ruokia täällä nyt vähän jääkaappiin. Aika hyvin kun saatiin syötyä nytten näitä ja siltikin jäi vielä näin paljon. Lauri on täällä lämmitellyt saunaa ja paljua. Meillä on tosiaan tässä tää palju ja tuolla on sitten avanto tuolla. Ja sitten sauna löytyy täältä. Tällainen ihanan tunnelmallinen ja mukava. Mä oon nyt täällä Resortsin keittiössä ja oikein tyylikkään. Mulla on tällainen upea turbaani. Mut mä aloin vähän pärkkäilee jo huomisia valmisteluita. Lähinnä laitan täällä paikkuja siistiksi ja mä teen pikkasen tuleviin leivonnaisiin jo valmiiksi asioita. Vähän kyllä jänskättää huominen. Nyt alkaa olla siistiä täällä ja valmistelut alkaa olla hyvällä mallilla, niin nyt vois mennä nukkumaan. Sitten huomenna jaksaa. Mulla on täällä vähän operaatioita, tossa on vähän koristeita ja mä oon laittanut tähän niinku 3 valmiiksi, jos tulee herkkukaakaon ottajia. Mä ajattelin, että kätevä silleen laittaa valmiiksi kaikki, niin sitten ei mene ihan niin nopeasti. Eikö siis mene niin kauan aikaa siihen. Mutta tällaista täällä. Mä alan lopettelemaan tätä videota. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!